Moikka! Tällä kertaa Ester ei jaksanut tulla kameran eteen, joten kuitenkin Ester aikoo lukea tarinan teille tänään. Pitäkää hauskaa, moikka! Palvelus Androidi. Charlotte Willow, kaupunki, jossa kaikki tekniikka oli kehittynyt parhaimpaan muotoonsa. Sen hallinto, hyvä, mutta ei täydellinen kuin muutkin hallinnot. Kaikki oli hyvin, kunnes vuonna 1437 terroristiliike Crimson Tentacles julisti Charlotte Willown hallintoa vastaan vallankaappauksen. Safiran vanhemmat olivat osa hallinnon sotureita, jotka puolustivat ja yrittivät nujertaa terroristit. Terroristit saatiin nujerrettua, mutta ei hävitettyä. Monta soturia menehtyi, mutta moni jäi henkiin. Safiran vanhemmat valitettavasti menehtyivät puolustaessaan hallintoa terroristeilta. Luku 1. On aamupäivä. Tämä on jo 4. päivä, jolloin palvelusandroidini ei herättänyt minua. Silmät turvonneina, kovasta nukahduksen itkemisestä pakotan itseni sängystäni. Puen päälle ja kävelen huoneestani pitkään käytävään ja sieltä alakertaan. Laahustun portaita pitkin alas keittiön, lähestyn kohti ruokailuhuonetta, jossa on keittiö yhdistettynä. Vanhempani tykkäsivät itse laittaa ruokaa ja näin vietimme yhteistä aikaa iltaisin. Istuuduin baaritiskille, kotini keittiö ruokailuhuoneessa, mä olin baaritiski. Yhdistettynä keittiömme niin, että tiskin takana on keittiö. Androidini on tekemässä minulle brunssia. Parin hetken kuluttua androidi huomasi minut. Huomenta päivää, neitini. Nukuitteko hyvin? Palvelusandroidi tervehti. Miltä näyttää? Kysyin ärtyneenä. Androidi katsoi taakseen nähdäkseen minut analysoidakseen naamani. Arvoisin, että te, vastasi androidi. Sain androidini lahjaksi isotädiltäni vanhempani kuoleman jälkeen. Onneksi isä ja äitini kirjoittivat testamentin ja sain perittyä perheeni rahan ja ynnä muut samanlaiset asiat. Syötyäni brunssin kysyn androidiltani, miksi se ei herättänyt minua. Miksi et herättänyt minua tänään? Suonen anteeksi neitini tästä. Talonne teknologia oli pahempi kuin olen arvioinut. Energiapulssit olivat niin heikot, että melkein en pystynyt käynnistämään, enkä ehtinyt katsomaan kelloa. Vastasi androidi. Vai niin, vastasin tympeänä. Se mikä on Safiralle yllättävää on se, että hänen isotätinsä tiesi tosi hyvin mistä Safira tykkää. Safira ei kuitenkaan tiedä vielä, että Safiran palvelusandroidi on tuliterien tuliterä, eli kaikkia olemassa parhaimpien olevien androidien parhain malli. Safiran palvelusandroidi on miespuolinen humanoidi. Räätälöity juuri Safiran makuun, vaikka Safira ei sitä myönnä. Androidin naama on puoliksi aasialainen ja länsimaisen naama. Keskilihaksikas keho, safirisilmät ja hopeat hiukset. Safira vastattuaan androidille nousi pöydästä ja käveli olohuoneeseen, käpertyäkseen ikkunan viereiseen sohvaan katsomaan positiivisesti mutatoituneita talvikukkapuita. Palvelusandroidi seurasi Safiria 1,5 metrin etäisyydellä, sillä ihan ensimmäisellä kerralla se seurasi Safiraa ohjelmansa mukaan. Safiraa hieman alle metrin etäisyydeltä. Silloin Safira närkästyi androidille ja sen piti muuttaa ohjelmaansa mukautuakseen miellyttävämmäksi Safiraa kohtaan. Palvelusandroidin nimi on Xavier 489 Luskos, mutta lyhyesti Xavier. Xavier on ohjelmattu pitämään huolta Safirista ja tuoda iloa hänelle. Xavier huomasi Safiran hytisevän hieman sohvalla, joten se päätti kietoa hänet vilttiin. Kiitos Xavier, kiitti Safira. Ole hyvä. Teen mitä tahansa sinun hyväksesi ja ilosi takaamiseksi, vastasi Xavier. Xavier päätti istua samalle sohvalle Safiran viereen, mutta kuitenkin melkein sohvan toiseen käsinojaan kiinni.
Xavier ei uskaltanut kysyä lupaa analysoiden, että se saisi korvallisen torumiston Safiralta. Mutta Xavier myöskin ajatteli saavansa saman reaktion ilman kysymistä. Eli se olisi ollut tosi epätodennäköistä Xavierille olla saamatta mitään negatiivista kommenttia Safiralta. Androidi epäluuloisesti katsoi Safiraa kohti valmis ottamaan vastaan torumisen, mutta Safira ei sanonutkaan mitään. Hän vain tuijotti ulos ja silmistä katsoen hänellä ihaili talvimaisemaa. Androidi helpottuneena henkäisi hiljaa, sillä se ei uskaltanut jättää Safiraa yksin analysoiden hänen olevan fyysisesti ja henkisesti epävakaa, mutta fyysisesti enemmän. Mitenkä hän istuteti tietää, mistä asioista tykkään? Niin hyvin vai arvaako Xavier tosi hyvin? Ulkona on hyvin kaunista, mutta kehoinen ei jaksa mennä ulos. No, sepä harmi. Huomenna kai sitten. Xavier kertoi äsken, että se aikoo nyt etässä etsiä huvilan kaikki viat ja alkaa korjata ne mahdollisimman pian luvallani. Tietysti annoin luvan sillä olen itsekin alkanut huomaamaan ne viat. Noin puolen tunnin kuluttua Xavier nousi ja meni aloittamaan pikku remontin. Xavier ennen huoneesta lähteä selitti, että voin löytää sen katsomalla tutkasta, missä se on. Nyökkäsin ja Xavier meni korjailemaan. Ole varovainen, en halua, että tukka silikaantuu, varoitin hieman ääni värähdellen. Xavier pysähtyi ja katsoi taakseen minun päin. Se hymyili minulle ja vakuutti, ettei minun tarvitse olla huolissani. Sitten se kääntyi takaisin ja jatkoi matkaansa. Kuulin, kuinka jatkaessaan matka Xavier nauroi hieman itsekseen. Mitä? Xavier, miten voin olla välittämättä? Senkin hovimestarin vaatteisiin pukeutunut ärsyttävä androidi. Samaan aikaan, kun Xavier oli remontoimassa taloa ja Safira nauttimassa viltin lämmöstä ja pehmeydestä, ihmetellen, miten Xavier teisi niin hyvin asioista, josta hän tykkää. Safiran iso täti suunnitteli käyvänsä katsomassa, miten Safiralle kuuluu. Luku 2. Kello on 6 illalla. Safiralla on nälkä. Hän on herännyt nokosilta. Safira oli nukahtanut väsymyksestä ja huonosti nukutusta yöstä sohvalta ja lämpöinen viltti lisäsi unetusta. Xavier oli saanut remontin valmiiksi ja päätti imuroida koko huvilan. Safira päätti nousta sohvalta ja kokkaamaan jotain syötävää. Xavier ehti myös kuurata huvilan lattiat ja laittoi oven vierelle "Liukkaat lattiat" -kyltin. Safira nälkäisenä ei huomannut kylttiä ja liukastui lattialle. Safira ei kuitenkaan mötkähtänyt lattialla, vaan Xavier pelasti hänet. "Oletko kunnossa, leitoni?" kysyi Xavier. Safira katsoi ympärilleen ja vastasi. "Joo, olen." "Anteeksi, en huomannut kylttiä", pahoitteli Safira posket hieman kuumottaen Xavierin komeudesta. Xavier huomasi poskien kuumotuksen infrapunasensoreilla ja kysyi katsoen suoraan Safiran silmiin, että onko kaikki hyvin. Safiran naama kuumeni lisää. Safiran sosiaaliset taidot hävisivät kuin liekkikynttilästä. Hänen sosiaaliset paineet sai hänet sulkeutumaan itseensä. Safira peitti kasvonsa käsillä ja yritti rauhoittua parhaansa mukaan Xavierin sylissä. Xavier taas vaihtoi ergonomisempaan asentoon. Safira vielä sen sylissä. Safiran paniikkireaktio syntyi siitä, että hän ei myöntänyt Xavierin ulkonäön olevan hänelle mieleinen. Safiran rauhoituttua hän katsoi Xavieria. Sen naama näytti pettymystä. Voi ei. Ja minä taas möhläsin. Kun Xavier oli remontoimassa, olen katunut käytöstäni Xavieria kohti. Ajattelin kokata itselleni syötävää ja mennä pyytämään anteeksi Xavieriltä. Keräsin kaikki hiljassa olevan voimani ja kysyin Xavieriltä, mikä häntä vaivaa, ääni hieman täristen. Näyttää siltä, että olen epäonnistunut ilahduttamaan sinua. On ollut vaikea miellyttää sinua kuin ennen, kun olit vielä pieni, vastasi Xavier alakuloisena, mutta en kuullut kunnolla loppua.
Anteeksi, en kuullut loppua kunnolla. Voisitko toistaa? Kysyin. Xavier näytti tajuavan sanoneensa jotain, mitä ei olisi pitänyt sanoa. Se on vain tämän androidin turhaa löpertelyä, vastasi androidi lempeästi ja tyynesti hymyillen. Yhtäkkiä mahani riisi kovalla äänellä. Nolostuneena katson muualle. Kuultuaan merinen Xavier alkoi lähestyä keittiötä, minä vielä hänen sylissä. Hän hieman virnisti lempeästi ja kysyi leikkisen tyynesti. Mitä neitoani tekee mieli päivälliseksi? En oikeastaan tiedä. Sinä voit päättää, hymyillen herttaisesti vastasin palvelusandroidilleni. Molemmat jatkoivat matkaa keittiön, Safira vielä Xavierin sylissä. Safira pyysi anteeksi androidilta käytöksestään, jolloin siitä lähtien heidän välit paranivat. Xavier kokkasi Safiran lempiruokaa carbonaraa. Safira jatkoi ihmettelyään, kuinka Xavier tiesi hänen lempiruokansa olevan carbonara. Vain hänen vanhempansa tiesivät hänen lempiruuan olevan carbonara. Syötyään Safira valmistautui iltaan ja nukkumaan.